Jaakobin kirjeen 4. luvusta, jakeet 13 ja 15, luetaan tässä hetken ja nyt. Jaakobin kirje 4, jakeesta 13 eteenpäin. Täällä sanotaan, kuulkaa nyt te, jotka sanotte tänään tai huomenna, matkustamme siihen ja siihen kaupunkiin. Viivymme siellä vuoden, käymme kauppaa ja saamme voittoa. Ettehän te tiedä, mitä huominen tuo tullessaan. Ja millainen on teidän elämänne? Savua te olette, joka hetken näkyy ja sitten haihtuu. Sen sijaan teidän tulisi sanoa, jos Herra tahtoo ja elämme, niin teemme tämän tai tuon. Mutta nyt te ylpeydessänne kerskailette, kaikki tuollainen kerskailu on pahasta. Joka siis ymmärtää tehdä sitä, mikä on hyvää, mutta ei tee, hänelle se on synniksi. Kysyin eilen vanhimmistolta, että kuinka monta päätöstä jokainen ihminen tekee päivässä. Se on järkyttävän iso luku. Sinä teet joka päivä 30 000 päätöstä omassa elämässä. Näin viisaat on laskeneet. Monet niistä päätöksistä on hyvin pieniä. Käännynkö tuonne vai käännynkö tonne? Syönkö tätä vai enkö syö? Laitanko sukat vai en? Mutta oikeasti me tehdään näin valtava määrä päätöksiä jokainen ihminen päivittäin. Mä en ole ihan tarkka tästä tutkimuksesta, että jos mä hereillä teen 30 000 päätöstä päivässä, niin se on valtava määrä. Siis mun elämä pyörii erilaisten pienten ja isojen päätösten ympärillä. Mutta mä en tiedä, että liittyykö tähän tutkimukseen, että ne päätökset, joita me teemme yöllä, unissamme, mä en usko, että ne liittyy siihen, mutta meidän elämä pyörii monenlaisten päätösten varalla. Iisakka Berikallio on sanonut, että ihmisen persoonallisuus, synnynnäinen temperamentti, määrittelee sen, minkälaisia päätöksentekijöitä me olemme. Toisella on kaasu pohjassa koko ajan. Siis he tekee nopeasti näitä päätöksiä. Toiset on taas niitä, jotka jarruttaa jatkuvasti. Ja sitten mä lisään tähän asiaan sellaiset päätöksentekijät, että ne tekee päätöksiä, mutta ne ei kuitenkaan saa niitä päätöksiä sitten niin kuin eteenpäin. Meidän suomalaisessa sanalaskussa on sanottu, että jos elämä ei muuta opeta, niin se opettaa ainakin hiljaa kulkemaan. Elämä opettaa meitä erilaisissa asioissa, jos elämä saa meitä opettaa, mutta näitä päätöksiä, joita me joudutaan päivittäin tekemään Jumalan lapsina, ihmisinä, seurakuntina, niin me ei voida kiertää niitä, me joudutaan tekemään erilaisia päätöksiä. Yli 20 vuotta sitten mut oli valittu Vammalan vapaaseurakunnan pastoriksi. Ja Vammalan vieressähän on Huittinen, eli Lauttakylä. Ja mä menin sinne sitten työntekijäksi, pastoriksi sinne, ja kysyin siinä alkuvaiheessa sitten puheenjohtajalta, että no mitäs te täällä niin kuin touhuatte, että mitäs te ajattelette, että me tehtäisiin tästä asiasta eteenpäin. Elisa voi vähän tunnistaa tätä ajattelumallia, koska hän on siltä alueelta, se on niin tyypillistä siellä sellainen sanonta. Niin meidän puheenjohtaja sanoi seuraavat sanat. No ootettaas, katsottaas ja mietittäas. Ja mä kun olen Pohjanmaalta kotoisin, mulla on pohjalaiset sukujuuret ja mä tulin Pohjanmaalta, niin se oli mulle aivan hirvittävä asia. Että ootettaas, katsottaas ja mietittäas. Kuukausi oli kulunut. Mä kysyin Saaseen saman kysymyksen, että no kuinka kauan täällä nyt sitten niin kuin ootetaan ja katsotaan ja mietitään. Sain oikeasti vastauksen, että no katellaan, ootellaan. Kyllä se siitä sitten selviää. Ja se oli mulle aivan järkyttävä asia ja tällä ajan takaa sitä, että ei siinä mitään, mutta jos päätökset on pelkkää odottamista ja ne ei johda koskaan yhtään mihinkään, niin jotakin on pielessä. Ja väitän näin tässä hengellisessä elämässä, myös seurakunnan elämässä, seurakunta ei ole paikalleen jämähtänyt kuolemaa odottava saattohoitokoti. Sen ei pitäisi olla, se on erittäin hyvä lisäys tähän asiaan. Yhtään väheksymättä tätä asiaa.
vaan kyllähän seurakunta kulkee Raamatun mukaan koko ajan eteenpäin. Täällä on viime sunnuntaina saarnattu taivaasta, kuunnellut sitä. Eli emmehän mekään ole pysähtyneessä tilassa, vaikka elämä voi joskus tuntua siltä. Me kuljetaan koko ajan kohden päämäärää, jonka Jumala on valmistanut. Ja se päätös, joka lähtee tälle tielle. Jeesus sanoo Pietarille jossain vaiheessa, että kun sinä olit nuori, niin sä menit mihin halusit, mutta kun tulet vanhaksi, niin toinen vyöttää sinut ja vie sinut sinne, mihin välttämättä et tahdo. Meillä on erilaisia päätöksiä tässä hengellisessä elämässä, ja näiden päätösten eteenpäin vieminen, väitän näin, tarvitsee uskoa. Usko on luottamusta, ojentautumista sen mukaan, mitä ei näy. En minä ainakaan näe vielä huomista, enkä näe vuoden päästä. Vaikka hengessä voin kokea joitakin asioita, niin siitä huolimatta en näe. Mutta on äärimmäisen tarpeellista, että meillä on näitä pysähtyneitä elämäntilanteita. Juurrutaan Kristukseen, mutta meidän kuitenkin tulisi näissä päätöksissä olla, että Herra, johdata sinä. Jumala johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Ja se sana on tärkeä siinä asiassa, kulkevat. Jumala johdattaa meitä kaikkia, mutta jos ei me Jumalan johdatuksessa kuljeta, tehdä päätöksiä, mennä eteenpäin, ota joskus, kyllä se on joskus myös riskiottamista. Mutta Jumalan tahto, että me mentäisiin eteenpäin. Eli odotettaas, katsottaas ja mietittäas. Toinen ääripää, jonka kanssa olen tehnyt tässä jo pitkään töitä eri seurakunnissa, on tämä valtavalla vauhdilla alkaminen. Aloitetaan hirveällä voimalla ja into on kova. Ja puoli vuotta on mennyt, kaikki on ihan loppu, kaikki on ihan väsyksissä ja sitten ei enää jaksa mennä eteenpäin, ei miltään osin. Ja sen tämä elämä on ainakin mulle opettanut tällä alueella kulkemaan hitaasti, että seurakunnan paimenena kun mulle tulee, justiin tänään sanoin Viadia Sakille, että mulla aina usein syksyisin eri seurakunnissa niin seisoo useita ihmisiä mun edessä, paimenen edessä, ja sanoi, että kuule Heikkilä, meidän pitää nyt aloittaa tässä seurakunnassa tällainen asia. Joo, Herra on puhunut nyt, että nyt pitää aloittaa tällainen ja tuollainen asia. Ja mä oon oppinut näiden vuosien jälkeen seuraavan asian. Mä kysyn tältä ihmiseltä, oletko valmis vuodeksi sitoutumaan, avaamaan oven, keittämään kahvit ja olemaan aina läsnä, kun se asia on. Niin 95% suu menee kiinni ja vapaaehtoisuus katoaa. Eli me voidaan alkaa valtavan paljon erilaisia asioita. Raamatussa sanotaan yhdessä kohtaa, että kiirehtivä jalka astuu harhaan. Mutta jos me ei koskaan astuta eteenpäin, niin jotain jää silloin saavuttamatta. Mä sanon tänään, että tähän päätökseen Jumalan sanan mukaan, siihen pitäisi liittyä aina suunnittelu. Pitää laskea niitä elämän kustannuksia. Mutta siihen täytyy liittyä rukous ja siihen täytyy liittyä varmuus Herralta. Ja silloin, jos puhutaan seurakuntatasolla olevista asioista, niin seurakunta ei koostu yhdestä ihmisestä, joka yksin päättää, vaan Pyhä Henki ja me yhdessä olemme nähneet hyväksi tehdä näin. Ja sitten tulee nämä 3 asiaa. Joskus täytyy mennä suoraan eteenpäin. Joskus se oranssi valo palaa siinä valopylväässä, täytyy odottaa. Ja sitten joskus on punainen valo, että tämä ei olekaan nyt niin kuin se oikea tie. Ja tähän me tarvitaan Pyhää Henkeä omassa elämässä ja myös seurakunnan elämässä. Me joudutaan monenlaisia päätöksiä tekemään. Me joudutaan omassa elämässä tekemään, mutta mä haluan jatkaa tähän asiaan lyhyesti vielä, että meidän ei pitäisi kuitenkaan koskaan omassa voimassa eikä omassa viisaudessa tehdä näin. Raamattu sanoo näin. Anokaa Jumalalta viisautta, niin sitä teille annetaan. Ja se on nöyryyden tie. Se on Jumalan edessä nöyryyden tie. Että me ei olla omavoimaisesti menossa ja tekemässä, vaan me anotaan Jumalalta viisautta. Toinen asia, jota meidän tulisi odottaa Pyhän Hengen johdatusta.
joskus on tällainen tilanne, että me aina ei tiedetä, mihin ollaan menossa. Mutta usein Jumala tulee vastaan siinä ensimmäisessä askeleessa. Kun se ensimmäinen jalka on, niin Jumala alkaakin viemään sitä asiaa. Eli seurakunta ei saisi pelkästään olla paikallaan pysähtyvä. Se ei saisi olla saattohoitokoti. Ja kolmantena asiana kuoleva seurakunnan 6 viimeistä sanaa on nämä. Näin meillä on aina tehty ja näin meillä tullaan tekemään. Tämä koskettaa meidän jokaisen elämää. Ei muutos ole helppoa. Mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä vaikeammaksi se muuttuu. Me on paljon keskusteltu nyt tuolla Viadia-suunnalla puhelimista, näistä erilaisista tietokoneista. Mä tuun niistä puhumaan sunnuntaina tässä. Meiltä vaaditaan jatkuvasti niin, että meidän pitäisi olla aina valmiita tekemään heti päätös. Meidän pitäisi olla koko ajan tavoitettavissa, vastata viestiin sinne, tänne ja tuonne. Se on äärimmäisen stressaavaa asiaa. Jumalan edessä päätösten tekeminen ei mene näin. Sen olen oppinut, että jos ei muuta elämä opeta, se opettaa hiljaa kulkemaan. Ja toinen asia, koskaan ei ole niin kiire, etteikö pitäisi mennä rukouksiin. Ja pyytää, että Herra vastaa sinä. Eli anokaa Jumalan viisautta ja odottakaa Jumalan Pyhän Hengen ohjausta ja johdatusta. Mä kysyn itseltä, että anotko Jumalan viisautta, otatko vastaan sitä, vai kuulutko siihen jääräpäiseen heimoon, johon minä kuulun, että kyllä minä tiedän. Mä oon jo ollut niin kauan uskossa. Se nousee niin äkkiä täältä näin, että kyllä minä tiedän, miten nämä asiat on. Ja mitä vanhemmaksi tulee, sitä jääräpäisemmäksi ainakin minä tuun, että tiedän. Mutta meidän pitäisi ymmärtää se asia, että me ei voida Jumalaa pyytää siunaamaan jälkikäteen meidän päätöksiä. Ja sitten näinhän usein tapahtuu, että on tehty päätös, on lähdetty ja tehty sitä, tätä ja tuota, ja Herra siunaa sinä sitä ja sitten sitä asiaa. Eli aina Raamatun mukaan marssijärjestys Jumalan valtakunnassa on aina se, että ensin Herra ja sitten vasta me. Ja mieluummin me yhdessä, niin kuin apostolien teossa sanotaan. Muistatko, mitä psalmissa 42 ja 43 sanotaan? Siellähän sanotaan molemmissa psalmissa tämmöiset sanat. Miksi hätäilet, olet minussa niin levoton? Odota Herraa ja vielä saat kiittää, minä saan kiittää pelastajaa. Odota Herraa, miksi olet minussa niin levoton? Ja tämä levottomuus, mistä molemmat psalmit puhuu, se on tässä ajahengessä. Se on henkivallassa oleva asia. Mikä ei saisi kestää, kaikki pitäisi tapahtua nopeasti, ei olisi aikaa odottaa yhtään mitään. Ja oletko huomannut koskaan näillä rakkailla marketeilla siinä kassan edessä olevien karkkihyllyjen edessä? Siellä käydään elämän suurimmat taistelut. Se on se kullanmuru, se 4-vuotias mustikkasuu, joka on niin ihana lapsi. Ja kun tullaan siihen karkkihyllyjen eteen, ihmisiä jonossa siinä, niin se aloittaa sen huutamisen, sen parkumisen. Mä oon ollut kymmenissä tällaisissa tilanteissa. Vanhemmat on naama punaisena, hirvittävä häpeissä ja kaikki katsoo, että mitä tuolle lapselle tapahtuu. Joskus mietin näin, että onko tämä pieni lapsi jo ymmärtänyt näin äkkiä, että huutamalla saa kaiken periksi. Ehkä se näin on, mutta ne on vaikeita tilanteita. Mutta psalmintekijä sanoo, että miksi hätäilet, olet niin levoton. Odota Herraa, sillä vielä minä saan kiittää pelastajaa. Jumalan odottaminen, se on tosi tärkeää. Samaa hengenvetoa sanoisin itselleni ja meille muille. Jos Jumala on kerran näin odottanut sua kauan, että on saanut omakseen, niin kyllä meilläkin olisi syytä odottaa Herraa. Odottaa Jumalan apua, eikä olla niin kiirehtiviä ja hätäileviä ja pakottavia. Mennään Raamatun yhteen neuvoon. Se löytyy Sananlaskujen kirjan luvusta 16 jakeesta 3. Sananlaskujen kirjan 16 jakeessa 3 on todella hyvä neuvo. Sananlaskut 16.3. Heitä työsi Herran haltuun, niin sinun hankkeesi menestyvät. Tai anna työsi Herran haltuun, luovuta työsi Herran haltuun, niin sinun hankkeesi menestyvät.
Mä sanon tänään ennen kuin mennään tässä yhdessä rukouksiin, että meidän tulisi kaikki meidän hankkeemme ja asiamme päättää antaa Herralle. Että Herra, valitse sinä, ohjaa sinä oikealla tavalla. Mutta teenkö mä aina niin? Teenkö mä aina niin, että mä nämä päätökset ja hankkeet omassa elämässäni aina annan ne ensin Herralle? Mulla on erittäin viisas vaimo. Hän on nyt yli 10 vuotta opettanut mua yhdessä asiassa. Monessakin, mutta tässä erityisesti. Eli mä oon ihminen, joka teen nopeasti päätöksiä. Mä seison päätösten takana, vaikka välttämättä ne päätökset ei ole aina kovin hyviä. Nyt viime aikoina meillä on paljon käyty keskustelua, tällaista hyvin rakentavaa perhevälistä keskustelua seuraavasta aiheesta. Anne sanoo näin. Sovitaanko, Heikkilä, että kaikki yhteiset ja isot päätökset puhutaan ennalta käsin yhdessä, ennen kuin sä taas meet ja teet? Nytkin tänään oli taas sellainen tilanne, että kun näitä kasteelle menijöitä tuli, niin mä oon sopinut jo tässä pari viikkoa Annen kanssa, että me sovitaan niin kuin yhdessä se päivä, koska meille tulee vieraita ihmisiä kasteelle. Niin mä olin jo soittamassa näille ihmisille ja varmistamassa päivämäärää, ja kun mä nostin puhelimen tuolla Tarvasiolla, vaikka siellä on hirveän huono kuuluvuus, niin mielestäni Pyhä Henki sanoi, että Heikkilä, stop. Muistitko kertoa vaimollesi, että kasteelle on tulossa ihmisiä? No en ollut vielä muistanut, mutta onneksi en kerennyt varamaan näitä asioita. Eli Anne on sanonut, se on viisas päätös, ja mä oon nyt oikeasti opetellut tämän asian kanssa. Ja meillä on tullut itse asiassa aika paljon sanomista tästä asiasta. Ja ehkä tässä on yksi syy. Anne on harkitseva, pohtiva, hitaammin päätöksiä tekevä. Mä en oikeastaan kerkeä aina niin edes miettiä, kun mä oon jo päätöksen tehnyt. Mä alan sitten jälkeenpäin miettiä. Ja usein huomaan edelleenkin vanhana miehenä Jumalalta pyytävän jälkeenpäin siunausta. Että Herra, voisiko tämä jotenkin mennä niin kuin oikealla tavalla. Mä haluan tällä sanoa sen, että kyllä meidän pitäisi sopia Jumalan kanssa. Totta kai myös toinen toisemme kanssa. Että millä tavalla me toimitaan ja millä tavalla me tehdään ja että ne päätökset olisi yhteisiä. Ja ne olisi yhdessä sovittu ja niissä olisi sellainen Herran niin kuin vastaus. Ja tänäkin kesänä niin meidänkin seurakuntana ja viadaaneana kaikkina, niin me rukoillaan johdatusta tulevaa syksyä. Kesä on tässä, se menee, mutta tulevaa syksyä, että onko Herra jotakin, jota sinä haluat puhua. Ja jos Jumalan lapsilla ja seurakunnalla ei ole aikaa kuunnella Herraa omassa elämässä, yhteisessä rukouselämässä, niin silloin on vaarana se, että me tehdään se virhe Sanalaskujen kirjan mukaan, kiirehtivä jalka astuu harhaan. Mutta samaan hengenvetoon. Joskus pitää uskaltaa myös mennä eteenpäin. Pitää uskaltaa niin kuin tehdä sellaisia oikeanlaisia ratkaisuja. Eli mä kysyn lopuksi tästä jakeesta 3, heitä työsi Herran haltuun, niin sinun hankkeesi menestyvät. Mä tunnen sellaisen Jumalan, joka haluaa, että meidän hankkeet menestyy. Mä tunnen Jumalan, joka oikeasti haluaa siunata meidän elämää. Mä en tunne sellaista taivaallista isää, joka haluaa vaan kirota meitä ja estää kaiken eteenpäin menemisen ja estää tällä tavalla. Mä uskon, että Jumala haluaa, että meidän hankkeet menestyy silloin, kun ne on hänen hankkeitaan. Meidän jokaisen omassa elämässä on erilaisia hankkeita, seurakunnalla on niitä myös. Kiitos taivaallinen Isä, että näiden elämänpäätösten kanssa, joiden kanssa me tehdään matkaa, sinä Jumala tunnet meidät. Ja kiitos Jumala, että meidän päätösten yläpuolella on paljon suurempi päätös. Ja Jeesus, se on se päätös, että sinä päätit rakastaa meitä. Jumala päätti. Ja Jumala päätti olla meidän kanssamme aivan loppuun asti. Ja Isä, me tahdotaan alistua sinun tahtosi alle, tuoda Herra hankkeemme, asiamme ja elämämme, Herra, sinun vaajituspöydälle ja kuunnella, Herra, mitä sinä puhut. Ja kiitos Herra siitä, että puhut myös ystävien, ihmisten, luotettujen kautta. Joskus voidaan olla ikään kuin sokeita itse siinä omassa elämässä, päätöksissä. Niin anna Herra sinä, niin kuin Jaakobin kirjeessä sanottiin, anokaa viisautta, niin sitä teille annetaan.
Anna Herra sinä sitä taivaallista viisautta. Anna viisautta Herra ihmisinä meille, perheinä, seurakuntana. Ja Isä, me saadaan rukoilla ja varmasti tänään vielä lisää rukoillaan. Rukoillaan Suomen päättäjille viisautta, Jumalan viisautta. Tämä maailma on niin sekaisin monelta osin. Kukaan ei oikein tiedä, missä mennään, missä ollaan. Mutta Jumala, sinä tiedät. Sinä tunnet, Herra, kaikki nämä asiat. Ja Herra, me pyydetään sinulta johdatusta, todellista johdatusta meidän jokaiseen elämään, tämän kansan elämään. Ja auta Jeesus myös Jumalan kansaa Israelia, joka on siellä polttopisteessä. Ne on hyvin vaikeita asioita, mitä siellä tällä hetkellä käydään ja käsitellään. Siellä on monenlaista hajaannusta tullut kansan keskellä, päättäjien keskellä. Mutta Herra, se on sinun kansasi. Emme me syntiä siunaa, mutta me siunaamme Jumalan kansaa Israelia. Ja kiitos Herra siitä, että me pyydämme, että sinä itse siunaisit. Kiitos taivaallinen Isä tästä illasta ja saadaan tuoda alkava kesä, Herra, leirit ja kaikki mahdolliset asiat, myös loma-asiat, koska Jeesus, sinä itse sanot, että tulkaa yksinäisyyteen ja hiljaisuuteen ja levättäkää vähän. Se on myös päätös. Päätös totella Jumalan sanaa, että annamme aikaa, Herra, sinulle ja sinun läsnäolollesi, perheelle ja kaikelle sille, mistä on kysymys. Kiitos taivaallinen Isä, että tahdot siunata Jeesuksen nimessä. Aamen.